Hyvää iltaa arvoisat YouTube-väki. Nyt olemme saapuneet tänne kaverin luokse, missä me oli tarkoitus vähän pelailla ja Niin. Rupeamme asentelemaan tässä laitteistoa kasaan, että saadaan striimi pyörimään ja sellaista. Pitää katsoa, että miten paljon sitä tänään saa aikaiseksi kuvattua ja kyllä sitä jotain kuvaillaan ja se on eri asia vain, että miten ja miten paljon. No niin no. Joo, mutta mepä lähdemme asentelemaan laitteesta ja palaamme seuraavaan klipin merkeissä. No niin, nyt on laitteistot asennettu ja muutamat alueet tässä saatu nautittua ja päästy pelailemaan. Kahto just tässä, vaikka illalla vetäisin NR-turnauksen Joutessa tuossa jossain välissä. Tää kyllä voitat yhden 100 nollasin, mä oon ihan paskari. Vai en mäkään sitä NR osaa boksilla pelata. Minä oon aina kyllä pelattua peliä, koska oon minä pelannut silleen kunnolla. Juu, täällä ollaan kavereiden kanssa. Tuolla näkyy Joonas. Ja tuossa on Reiska, joka todennäköisesti lähtee tuossa jossain välissä, mutta. Minä ja Joonas jää. Minä ja Joonas tänne jäädään ja pelataan ja ryypätään yö ja striimi pyörii. 24/7. Varmaan 24/7. Riippuen tässä toki mielentilasta ja muusta oloista ja muusta sekalaisesta paskasta. Mutta me taas palaamme seuraavan klipin merkeissä. Se on siirrästi moro! Eli kello on nyt 11:30. NR-turnaus ollaan saatu päätökseen, ainakin näiltä osin. Katsotaan vetäänkö toinen turnaus. Ja tuo saatanan homo pieksi minut NHL:ssä vittu 1-0. Ei niinku helvetti. Vaikka minä paska NR:ssä onkin, niin en minä silti voi saatana hävitä semmoiselle, kuka ei koskaan elässä sitä saatana pelannut. Voi jumalauta. No, seuraavaksi vetään Black Opsia siinä, minä ainakin pieksen tuon. Se on yksi, mikä on varmaa siinä. Ja varmaan palataan taas seuraavan klipin merkeissä, enköhän minä vielä tänään kuvaile. No niin, nyt on Opsit pelailtu toistaiseksi tälle iltaan. Kello on 1:15. Ja sain editoitua ja upattua yhden videon tubeen ja aloitin tämän kyseisen videon editoinnin. Tässä näin ja saas nähdä mitä se tälle iltaa vielä keksitään. Tai yölle. Vois vaikka pelata sitä Forzaa. Niin jos vaikka Forzaa pelaisi tossa jonkin aikaa ja kahtois vetää vielä toisen NR-turnauksen tuossa promilleitten ja mielenkiinnon mukaan. Nyt voitais olla Jonne ja pelata vähän runeskapea. Niin. Katsoo vielä mitä sitä tällä iltaa keksii. Oho. Katuvalojen loisteessa. Ei sisällä oikein kehtaa kuvata, kun striimi pyörii, niin kaikki kuuluu stereona. Niin pitää tänne pihalle tulla kuvailemaan. Aina välillä. Pitäis mulle ensi torstaina tai perjantaina sama homma. Niin, no kyllähän sitä voi, jos on rahaa, niin kuvailla. Mä veikkaan, että luulen.
Terve. Se on sit sun vuoro tarjota kaljat sillä reissulla. Kyllä mä tarjoan. Mä ostan isompa saat. Joo, ei toi kun nuoriita vielä alakuhunkaan ja tuli vaan tää rahatilannessa vastaan kun lähti ostelee oluita. Niin. Tää sit vähän niinku meinaa juomapolitiikkaa käydä vähän köyhänlaiseksi tässä. Laitetaan kotiviini. Juu. Hiivoset pöhisemmä. Ei mitään kiljua, vaan ihan oikeeta kotiviiniä. Ei tarvii päivärässä senkään siellä huudella. Niin. Suomen alkoholipolitiikka. Fuck that shit. Minäpäs pidän tässä tämmöisen kessun veivaustauvon, kun olen pöljä enkä tajunnut veivata kuin vain yhden sätkän tässä nyt, niin olen niin sen verran pöljä. No niin, nyt on taas tupakit saatu veivattua ja tässä odottelemme innolla milloin tämä yksi sankari tässä saa itse aikaiseksi kuvata videoita. Onko ajan mä striimaan Twitchiin? Kai sitä vois YouTubeenkin jotain laittaa. Vähän kostuketta välillä. Ensi kerralla ostetaan 2 koria polvia. Jep. Oh. Joku on laittanut Twitchiin jotain. Ja tosiaan pahoittelen huonoa kuvanlaatua, kun kuvaan puhelimella, koska olen niin vitun paska ja onnistuin hajoittamaan kamerani. Ja niin. Ja olen sen verran perse aukinen, että minulla ei ole ollut vielä varaa ostaa uutta kameraa, joten saas nähdä, milloin saan aikaiseksi hommata sellaisen. Ei muuta kuin YouTubesta tilaamaan meidän channeleita ja Twitchistä seuraamaan ja Facebookista tykkäämään ja tökkäilee ja chattailee Joo, ja mä snappäilee ja... Tuikkaan ton kaverin ton kanavan tohon alle ja jos olet ollut tänään, mikä päivä tänään muuten se on? Torstai. Torstai, onko se nyt? No 11 Nyt on niinku... ei ku, mikä päivä? Viikko 13. 12 13 päivä katsot meidän striimiä, jos olet ollut hereillä, niin haista paska. Perkele, 13 päivä perjantai. Voi vittu. Mitä on legendaarista tänään tapahtunut? En tiedä. Ainahan meidän seurassa tapahtuu jotain vittu legendaarista. Jep. Mutta palaamme taas astiolle seuraavan klipin merkeissä, jos jaksan tänään kuvata vielä. Joo, tosiaan, kello on 3 aamulla. No. Ja nyt Kello on nyt Joonaskin innostui tekemään videota. 10 ja... Niin. Pelattiin äsken Forzaa tuossa. Ja jos olet käynyt katsomassa tänään Ihan niin kuin Se oikeesti alkaa pongaamaan nimittäin kesällä tulee semmoista laskua. Niin. Pelattiin tosiaan Forzaa ja niin. Kannattaa tulla aina seuraamaan ja katselemaan ja tälleen näin. Niin. Kyllä meistä johonkin on. Crossvlog. Tosiaan. Joo, swag. Joo, mut. Törmäillä. Oho. Joo, se on tosiaan
kello hio perkele. Mä sanoin 2:30 ja se on vittu 2:03. 5:03 tosiaan kello ja oluet alkaa olla juotu ja mutta enköhän minä vielä tänään jotain kuvaile ja tätä rataa niin palataan seuraavan klipin merkeissä. No niin, eli tässä. Kello on nyt 4:15. Ja oluet on loppu. Ja alkaa olla semmonen tai sen verran väsynyt olo, että kohta mahtaa joutua nukkumaan, koska ei tullut viimekään yönä niin kun nukuttaa kovin mainittavia määriä. Joten varmaan palaamme, jos en enää tähän videoon enää kuvaa yhtään klippejä, niin palaamme seuraavan videon merkeissä joskus samassa tulevaisuudessa. No niin, joo, eli kello on tosiaan 2:30 iltapäivällä ja No niin paljon. en tiedä monelta Joonas on herännyt, mutta minä heräsin tuossa vajaa tunti sitten ja Koska se on 90 aikaa, kun mä heräsin. nyt sitten varmaan seuraavaksi ruveta kerrokkamaan ja ruveta liikuskelemaan kämpille päin, että eiköhän se tämä video on ollut tällä kertaa tässä, että palataan seuraavan videon merkissä. Se on siihen asti moro!